Tuossa kun teidän treenejä on katsottu, niin teillä tuntuu olevan kauhean hyvä fiilis siellä, mutta onko teillä jo missä vaiheessa oikeasti, että olette alkanut riitelemään siellä ihan kunnolla? Mä vastaan. Vastaavaa. Valitettavasti ei. Miksi valitettavasti? No kun selkeästi haluaisi, että olisi, että voi niin, sanoa, että niin. On ollut, mutta ei ole ollut, koska tähän nyt pohjautuu meidän molempien pitkä tausta urheilussa. Ja mä aikaisemminkin olen sanonut sitä, että me ollaan molemmat otettu turpaa niin monta kertaa tämän viimeisen parikymmenen. Ja tehty hampaat niin, ei jaksa aina. Niin. Tämä on viihdettä, tämä on tämmöinen hupiohjelma ja onhan se nyt aika hauskaa, että Sanni yrittää vääntää musta jonkunnäköistä tanssia. Epätoivoisesti välillä niin. Vähän paremmin, mutta se, että ei ole tosissaan ikinä taisteltu siellä. Että on tietenkin ei turhautunut, niin. Mutta itseensä niin. Ei ikinä toiseen. Niin. Et kyllä niin kuin, joo, siis on muutama ärräpää tullut ihan vaan niin kuin silleen, kun itse miettii jotakin. Niin, miten mä voisin suuttua Sannille, joka osaa nämä hommat? Miten, no joo, parempi! Miten mä voisin suuttua paremmin? Joonalle, joka yrittää osata nämä hommat? Mulla on yritys ja hän osaa, niin ei voi sillä syyttää toisiinsa. Menikö teidän omassa mielestä tango niin kuin pitikin? Meni. Joo, en ole vielä nähnyt videolta, mutta väittäisin silti, että meni. Kyllä se oli, ei se ollut paras, mitä me ollaan tehty, mutta siinä oli ylivoimaisesti paras se tää, niinku, lataus tai se tunnekin. Ja se on se, mitä mä haluan tästä meidän tanssista. Että ei se niinku, ihan rehellisyys, jos niinku, realisteja tykätään olla vähän, niin ei musta kilpatanssia tule tämän ohjelman aikana. Joten enempi on se haaste, että pystyy olemaan läsnä ja nauttia siitä, että mä saan tämmöisen huipputanssijan kanssa tanssia yleensä. Eihän semmoista mahdollisuutta normaalisti tuu vastaan, niin siitä on mun mielestä kysymys tässä ohjelmassa. Meille tuli siis se yksi rytmivirhe, jonka molemmat tajus saman tien, että niinku, hups. Mut sillä ei ole mitään väliä, koska me päästiin siitä jatkamaan ja niinku, niin. Pikkuvikoja. Miten tarkkaan te sitten lähdette katsomaan aina ohjelman jälkeen nauhalta teidän vetoja, lähdette sitten analysoimaan niitä sitten jotenkin vielä tarkemmin? Mä yleensä katon siis kerran maanantaina, katon, että joo, tai sitten, no ei. Mä veikkaisin, että tällä kertaa mä katon, että joo. Ja se on sillä selvä seuraavaa viikkoa. Mä en yleensä kato ollenkaan, koska nyt mä aloitan keskittyä rumpaan. Mulla ei ihan sama, mitä tässä on tapahtunut. Mä tykkäsin, siis tätä tangoa mä odotin kaikkein eniten tästä ohjelmasta. Ja me ollaan päästy se vetää sitten tässä Sanni odottaa vastaavasti rumpaa eniten. Joten nyt me ollaan todella saavutettu ne asiat, mitä nyt me halutaan. Niin, molempien unelmat on toteutunut, niin joo. Ensi viikon jälkeen on ihan sama. Niin, mä tiedän, että mä sanoin viime viikollakin, että no, mulle oli viime viikon jälkeen on no, viime sama. Viikolla ihan oikeasti chatchassa tuli semmoinen, että nyt me saavutettiin se, mitä me halutaan. Ja ei sillä ole enää merkitystä, että jos putoaa, niin putoaa. Fine, että tässä alkaa olla niin vähän putoja mahdollisuuksia, että kyllä nyt jossain vaiheessa omalle kohdalle osuu kuitenkin. Niin. Että joo, ja tällä viikolla oli just semmoinen olo, niin kun oli nähnyt muiden tanssit, niin että kuka tahansa voi tippua. Että no todennäköisesti Antti ei tipu, mutta periaatteessa kuka tahansa voi tippua. Niin se on ihan, se oli herra haltuun, että no, niin kuin kuin käy. No. Osaatte sitten odottaa silloin ihan kisan alussa, että pääsette näin pitkälle? Ei. Mä just ajattelin, että mä en halua olla se, joka sanoo sen ääneen, mutta ei. Koska niin kuin, mä veikkaisin, että kaikilla on ollut sama toive, että kunhan ei tiputa ensimmäisenä, niin sen jälkeen kaikki on plussaa. Ja mullakin on ollut niin kuin vaikeaa esiintyä. Vaikka mä osaan, mä opin askeleet ja mä opin sen koreografian, mutta se on ollut vaan hirveän vaikeaa mulle se esiintymisosa. Ja sen takia se on ollut jotenkin niin kuin koko ajan kummittelemassa, että kunhan nyt ei ole seka tai kunhan nyt ei ole toka. Ja suurin tavoite on ollut se, että saa sen esiintymisen, ei se ole pelko, mutta saa vaan murrettu sen. Se seinän, mikä siihen niinku tulee. Niin. Se ollaan nyt saatu, niin nyt vaan meillä on tämmönen flow päällä, että nyt mennään. Tosi mä en ymmärrä, miten me ollaan vielä jatkossa. Tää on niinku käsittämätöntä, mutta mä otan sen vastaan ilomielin. Kyllä. Ei mitään tsemppiä ensi viikkoa, niin nähdään sitten taas, miten teitä lähtee rumba pyörimään. Kiitos. Me ollaan parhaat rumbaajat. Niin. Kyllä. Jälleen kerran, mahtavaa. Okay. Mitä vaan me tehdään tästä eteenpäin, niin me ollaan parhaita siinä tässä ohjelmassa. Niin. No, illan parhaita. Illan parhaita, ei niinku kautta vaan, illan parhaita. Illan parhaita, joo. Se on silleen ihan kiva asetelma. Jees, tsemppiä. Kiitoksia. Kiitos.